Terve, olen Heikki Räisänen. Teemme kollegoiden kanssa yhdessä työpoliittista aikakauskirjaa. Lehti on ilmestynyt 65 vuotta. Tämä numero avaa 65. vuosikerran. Tällä kertaa lehdessä käsitellään muun muassa työllisyysvaikutusten arviointia, josta olen kirjoittanut pääkirjoituksen. Tällä hallituskaudella on tapahtunut myös muutoksia työllisyysvaikutusten arvioinnissa. Muun muassa aikajänne on pidentynyt aikaisemmasta. Luen lisää työpoliittisesta aikakauskirjasta, mitä tämä tarkoittaa ja miten tätä asiaa tulisi ratkoa.